Moi. Pahan akseli, Iran, Venäjä jatkavat sotien lietsomista ympäri maailmaa. Gaasassa on nyt tulitaukoneuvottelut meneillään ja toivotaan, että syntyisi mahdollisimman pian hyvä tulos, joka johtaisi tulitaukoon, humanitaariseen avun parempaan perille pääsyyn ja tietysti myös panttivankien vapauttamiseen. Ukrainan kohdalla ei ole mistään neuvotteluista kyse. Venäjä jatkaa raakalaismaisia iskujaan ukrainalaista siviiliväestöä vastaan. Presidentinvaalit ovat sunnuntaina ja pitää sanoa, että gallupien valossa tilanne näyttää ehdokkaani eli Alex Stubbin kannalta oikein hyvältä. Eilen torstaina oli Ylen vaalitentti ja Pekka Haavisto haastoi Alexia, mikä on tietysti ihan ymmärrettävää, koska gallupien valossa Pekka on takamatkalla. Mutta pikkasen siinä haastamisessa oli kyllä jo epätoivon makua, kun Pekka Haavisto haki Alexin vanhoista sanomisista ja kirjoituksista jotain sellaista, johon hän voisi tänä päivänä tarttua. Ydinaseista tietysti puhuttiin paljon, vaikka kaikki sanovat, että niistä on nyt aivan turha keskustella. Sanottakoon nyt vielä kerran aivan selvyyden vuoksi. Kukaan, siis kukaan ei ole Suomeen ydinaseita sijoittamassa tai tuomassa, ja kukaan, siis kukaan, ei ole hyväksymässä Suomessa sitä, että Suomeen ydinaseita sijoitettaisiin. Eilen torstaina oli myös eduskunnan ensimmäinen kyselytunti, ja luonnollisesti puhuttiin taloudesta ja lakoista. Tasavallan presidentti Sauli Niinistö käytti keskiviikkona erinomaisen puheen taas kerran valtiopäivien avajaisissa ja ilmaisi huolensa julkisen talouden velkaantumisvauhdista ja julkisen talouden tilasta. Hän taisi käyttää ilmaisua, että on siirrytty velkaperusteiseen ylläpitoon Suomessa. No, kaikki kehuivat, myös oppostiosta ja hallitusrintamasta, kaikki kehuivat Niinistön puhetta. Mutta mitä ne demarit sitten itse kyselytunnilla esitti vastauksena siihen, että ollaan siirrytty tämmöiseen velkaperusteiseen ylläpitoon? No ne esitti ensinnäkin uusia menonlisäyksiä, toiseksi tehtyjen säästöjen perumista ja kolmanneksi he esittivät uusia sanotaan ryhmiä, joihin säästöt eivät saa kohdentua tulevaisuudessakaan. Näilläkö eväillä ne demarit pääsee eroon tästä liian kovasta velkaantumisvauhdista? Ei uskoisi, että esitys heiltä voi olla noin surkea. Torstain kyselytunnilla puhuttiin myös poliittisista lakoista, jotka jatkuvat ja laajenevat. Laajenevat siitä huolimatta, että pääministeri Orpo ja muut hallitukset ovat sanoneet, että hallitus ei peräänny, koska nämä uudistukset, joita hallitus on tekemässä, ne ovat välttämättömiä, jotta voidaan Suomen taloutta olla nostamassa suosta. Viime Hesarin kuukausiliitteessä Tehyn puheenjohtaja Milla-Riikka Rytkönen sanoi seuraavaa. Sitaatti. Kun aletaan puuttua lakko-oikeuteen, ollaan ihmisoikeuksien ytimessä, sitaattikin. Täyttä höpö. Ensinnäkin, hallitus ei ole puuttumassa lakko-oikeuteen, eli siihen, että kun ei ole voimassa olevaa työehtosopimusta, niin palkansaajat saavat lakkoilla parempien työehtojen puolesta niin paljon kuin haluavat. Hallitus on puuttumassa poliittisiin lakkoihin. Siis poliittisiin lakkoihin, joilla yritetään estää kansan valitsemaa eduskuntaa säätämästä lakeja, joita eduskunnan enemmistö pitää välttämättöminä. Milla-Riikka Rytkönen väittää, että tällöin ollaan ihmisoikeuksien ytimessä. Siis ihmisoikeuksien ytimessä ollaan silloin, kun puhutaan elämän suojasta, fyysisen koskemattomuuden suojasta, ihmisten vapaudesta ja niin edelleen. Todellakaan ei se, että voidaan yrittää estää kansanvaltaa toteutumasta. Se ei todellakaan, Milla-Riikka, ole ihmisoikeuksien ytimessä, ei ihmisoikeusasia ollenkaan. Korkeintaan päinvastoin ihmisoikeudet kuuluvat demokratiaan ja demokratiaan kuuluu myös se, että kansan valitsema parlamentti säätää lait. No nyt media kysyy, kumpi antaa periksi, AY-liike vai hallitus ja eduskunta?
Miten demokratiassa voidaan näin kysyä? Kumpi antaa periksi? Korporaatio, etujärjestö, jolla toki esimerkiksi SAK:lla on kunniakas historia, vai kansan valitsema parlamentti ja sen luottamusta nauttiva hallitus? Ei demokratiassa pitäisi olla kahta puhetta siitä, kumpi joutuu antamaan periksi, jos demokratiaa halutaan kunnioittaa. Menkää sunnuntaina äänestämään. Moikka!